Joo, No niin, palataan tähän takaisin. No niin, toimiihan tuo lataus. Niin, varmaan se on 15 goldista vuorossa on Peltola 2. Onko laput on väärin? Tai? Peltola 2, 909 videon numeroja. Ilmestyspäivä piti olla torstai 2. päivä. Maaliskuuta. Tänään siis 3. maaliskuuta juon vähän tossa kolaa juomaan, niin vähän ilmaa masus. Semmosta se on. Vaan juomaan. Joo. Mä puimuri. Mitäs meidän viljatilanne on tossa? Tämähän kaikki, mehän omistetaan kaikki pelot. Onks meillä muuten mitään peltoa, mitä pitäis puida? Yhdeksi. Ei tosta näe mitään tosta kartasta. Ykkönen. On sinisellä. Onks tää mitään peltoa? Missä? Onhan tää peltoa. Tuolla on vehnää. Tosko mä oon puinut noin kaksi peltoa. Tuolla toi on. Siis tuolla on vehnää ja tuolla on ohraa ja tuolla on ohraa. Ja no, kai ne sieltä löytyy. Lähetään puimaan. En tiedä missä päin ovat pellot, mutta mennään sinne mihin puimuri, raktori vie. Mennään tuossa mäen yli. Ja se on hyvä, kun tässä on tuo koukku tuossa. Lähetään tän kanssa vaikka. Tonne noin. Toi joku. Mä katsoo mistä löytyy. Mistä löytyy peltoa? Mitä puida? En yhtään tiedä mistä löytyy, mutta hyvinhän täältä kiipee. Mut toi oli se pelto, minkä mä puin. Mun mielestä, ei kun siellä on viljaa. Mä puin tompella. Kuka nyt pääsee? Ensinnäkään. En tiedä. Täältä katsotaan, täältä on peltoja. Mä lähdin tänne. Ja täällä on peltoja, jota on puimatta. Tää jossain, onko mä lähdin jotain väärää suuntaa, siitä se johtuikin. Mennään sitten tänne. Miltä mä pääsen tonne pelloille? Tossa on joku pelto. Tänne ei mitään tietä. No kai jostain pääsee tonne pelloille. Pelto on tuolla, mutta mä tästä ei pääse tonne pellolle. No. Mikä tonne pellolle? Pääseekö tästä tonne pellolle? Mä en ymmärrä. Miten noihin pellolle pääsee? Se on tostaan tuo talon suunnalta. Meneekö toi tie tonne jotenkin? Mä en uskalla lähteä tonne. Mä muistaakseni hortoilin viimeksi tonne luulin. No en mä tiedä. Mä vein se kummallekaan pellolle noista. Mennään tänne päin vaikka tällä kertaa. Pääseekö täältä johonkin? Jollekin muualle. Mä viimeksi lähdin tonne ladolle ja mä en päässyt sieltä pois. Tonne ladolle. Mä en päässyt eteenpäin sieltä. Mennään tänne sitten. Katsotaan jos löydetään jostain muualle reitti sinne. Ja sinne pellolle. En tiedä, jos se menee jostain muuta kautta. Mennään vaikka tänne päin. Tässä pääsee tähän. Tässä pääsee yli tänne. Tässä on joku hiakkatie. Nyt mun kiertää toi. Mun täytyy lähteä kiertämään. Mä kierrän tän ympäri, juoksen tän. Mä haluan tietää, että pääseekö tänne pellolle mistä. Tästä ei ainakaan pääse.
Onks tää jossain reitti? Tässäkää. Täytyy olla ovella. Ei, tää on tie. Voi ei, se tulee tänne. Sittenkin se tulee tänne. No voi hitsi sentää. Tänne. Täät menee tie tänne. Okei. Mun pitää siis tänne päin tulla. Päästäkseni tonne tolle pellolle. Mä pääsin varmaan muuta kautta. Onks toisessa suunnassa kans mahdollisuus päästä? Pitää tutkia asia. Onks toi ainoa reitti, mistä pääsee tohon pellolle? Miksei tästä voi suoraan päästä? Tohon pellolle ei vaan taida päästä suoraan. Siis sieltä pääsi sieltä. Pitää pääsä, siinä on niin suuri sydäoja. Joo, siihen pelloon mä pääsen. Mikäs tän? Mikäs tän kanssa tehdään? Mikäs on tähän pelloon pääsemisen salaisuus? Mistä sitä nyt pääsee? Kierretään vaan tästä reunaan, niin kauhean tuosta ja juostaa tää nyt. Etsitään tätä tie. Tässäkin olisi ihan helppo mennä, kun tähän olisi tehnyt sillan, mutta ei ole voinut sitä tehdä. Mennään tänne sitten. Onko tässä pääseekö tässä pellolta? Siinä voisi olla tosi, että tosta olisi päässyt. Puinuri. Ei täältä. Onks tää tuolta heinäpellon puolelta mentävä? Se on ainoa paikka. Onks tämmönen muka tästä mentävä pellolle? Siinä on tommonen vähän niinku korkeampi kohta. Täs kohdi. Ei tässä nyt oikein muutakaan keksi. Puimuri on tuolla. Hoho. Jos tossa on pellolle meno, niin skeppi oman mukana. No vaikeesti. Ei täällä ole mitään muuta reittiä. Mä oon nyt kiertänyt tän ympäri tän pellolle. Ei tässä kyllä mitään muuta reittiä ole. Tässä voisi olla kans vähän semmoinen korona. Korkeampi kohta, mistä voisi teoriassa yrittää päästä puimuriin. En tiedä. Tonne päin mentävä tuohon toiseen pelloon. Kyllä on vaikeeta. Se olisi päässyt puimuriin. Miten mä laitan sen? Pöydän. Mä olen täytyy tosiaan, mutta miten ajaa sen? No en tiedä. Tässä on vähän leveämpi paikka. Suojaan sen toho. Vähän reunaa. Mä no nyt sinne jää. Riskaampelihan sen siihen jättää oli. Postulaatio. Noi. Älä nyt siihen pudota sitä. Noi. Väärät nappula painaa. Se on vähän vaikea, kun ei oikein muista, niin vähän ajan. Kokeillaan, miten se onnistuu tuonne päin.
Ylös. Vähän juotu. Kova. Ylös. Oi. Lisää ääniä tänne nyt. Oi oi oi. Vaikea paikka. Vähän iso pöytä verrattuna tähän komiaan. Ja siitä tiukkaa tää. Etu on vähän nenällä tää komia. Komia piti sanoa. Nyt se on komia. Mistä mä pääsen tänne? Eikä sit osaa mihinkään pois. Vitsi vaikee paikka tässä. Tässä onkin vaikee paikka, kun tää on tuota puita tossa. Ei, nyt sinne. Nyt se jäi siihen kiinni. Kukko, reunaa. Miten pitää olla tämmönen vai? Ei raakasti vaan. Ai hitto kun mennään. Mene nyt siitä. Mene siitä. Ei olisi päästy toista kauttakin kiertämään. Täältä olisi päästy tuotakin kiertämään. Otsi voimalla. Nyt sitten entä. Päästään lopulta pääsin tänne. Pellolle. Puidaan tää pelto sitten. No niin, mennään siitä. Tässä päästä tästä pellolle. Otetaan vähän keskeltä tästä vaan. Otetaan vähän, ei se nyt niin väliä ole kolkea tänne tulee. Mennään tonne reunaan. Ei tää nyt oikein riitä, täytyy miettiä miten pääsen tuohon seuraavalle pellolle. Mä tästä olisin, niin siitä ei välitä. Laittaako nyt sit olkeen sinne, jos hän tiedä, jos mä olen vaikka lehmiä viljelee pitämään. Jos tää saa pehmiä, kai tässä on tässä peltolassa. Tää oli se paikka, mikä oli tosi hankala mulla oli aikaisemmin. Sulla on edellisessä sarjassa. No, kuidaan nyt täällä jätti teidän pöydällämme. Isompaa pöytä. En mä muuten tätä pöytä olisi ostanut, mutta tässä on nää pyörät. Tämä pieni säiliö tässä, että ei tässä kauhean paljon. Joutuu peräkärry hakemaan. Isos. No, kai tätä nyt tässä menee. Sitten vielä mahtuu ne. Mä veikkaan, että tässä on enemmän aluetta, kun tää säiliö ei mahdu tähän kuivuriin. Nyt se on puolillaan jo ja aloitetaan vielä vasta. Oi, mä haluan joka korren. Mä tänne olen vihdoin päässyt. Mähän voisin, no en mä tänne. Mä tein tää pellon laitan sen tuota pöydän. Tää vähän on paljon helpompia laittaa se kiinni. Mä en tietysti tiedä nyt, että mitä mä pääsin sitä seuraavaan pelolla. No, se on siellä. Sitten miettii. Mitä saa pöydän auki? En tiedä. Jos sitä ottaa riskaa peli yrittää just jostain kujuureen, että päästä sinne. Ja sinne tuolla toiseen puoleen. Kaikus tuossa liittimen tuossa. Tuossa mutkassa. Siinä on semmoinen mahdollisuus kyllä olla, että mä en ole varma. Peräkärry, koska tää vilja ei tuu mahtumaan tähän säilöön. Mistä isomman puimon, jos mun saa? Joo. Kohta tulee täys. Se on täysin.
Ja nyt on täytyy vaan yksinkertaisesti hakee peräkärry. Noin. Jaa, minkä peräkärry mä otan sen? Mitäs piljaa tossa? Aha. Siellä on Sampos on parvelta ja tässä on parvelta. Okei, tuolla olisi kaura. Joo, tossa olisi tuollainen pikkukärry. Mitä mä tekisin? Missähän se muuten on? Se on siellä missä se... Mitä mä lähdin? Tuonne mäelle kun mä lähdin. En mä tonne lähti. Mä en sinne toiseen suuntaan, missä... Toiselle mäelle. En tiedä. Mä otan ton toisen kärryn mukaan. Oi oi, sehän menisi. Mistä mä menin? Mä olen tonne mennyt. Mielestäni kun mä lähdin joku tänne suuntaan. Tänne mä lähdin. Tuolla on se kuiva ja mutta tonne mä menin. Mä olin ihan väärää suuntaan, kun mä olin tuolla meitsi. Mennään tänne sitten. Mä saan tuohon pikkukärryn vähän lisää liikaa. Parleille. Mä näen tuosta, että Sampos on parleille. Missä se Sampo on? Missä mun puima oli? Se on tuolla, kun mä olen tuolla takalohkossa. Mä pääsin sinne tuolla, kun mä menin sinne. Tähän peltoon mä olisin halunnut mennä. Tässä. Mulla pääsi kumpaakaan. On vaikea se on. Mulla pääsi se toisen vaan. En tiiä. Sitten tietysti se on vehnää siitä. No, mulla pitää sit. Tää on vaikee kun ei näe mitään. Sitten panna puita kasvamaan tuohon reunaan. Tai joku kyntää se. Ojan reunan vieri. Tässä kyntäaura on siitä ojan reunan vierestä. Näkis vähän samaa missä se on. Oi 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 oi. On vaikea ajettaa. Siit tonne pitäis päästä. Jyrkkä kurvi. Et putos sinne peräkärry minkä vaikka ojas. Raptori kun ei me ojas. Se on hankala. Kello on 16.19. Pääsiks tää muuten niinku toiseen puolelle kanssa? No, hyvä. On. Pääsiks tää kanssa? Siinäkin on oja. Joo, pääsin sekin. Miks se on tonne mennä? Okei, näistä tänne. Mitä mä haluut tohon? No, ei voi mitään. Et vaihda penkki ympäri. No joo, tää on kuin tässä. Okei. Posi. Sinne mahtuu kaksi komiallista. Siihen takakärryyn mahtuu 20. Ole ja sen tonne. Noin. Tota noin. No joo, otetaas karkkia kun niin. Vittu tokoon. Tää on tommosta Zero Coca-Colaa juon tommosta, mikä ei oo sokeria. Näissä karkeissa on niin paljon sokeria. Ajattelin, että en ole juo sokerilinkkoa tänään. On nää karkkunen sokeisia. Tasapainokkeja, tämmönen sokeritointa Coca-Colailla. Mutta ei ole liikaa sokeja. Mitä tää oli? Oo.
Muista harva. Mitä mä pääsen tuon toisen paikan? Mä olisin raktori tietysti mieltä. Täytyy olla. Kun mä oon peräkäyttää noisia. Se ei jaka peräkä pois. Aika paljon. Paljon nyt ei ole niin paljon puhu kuin syön tätä mamia. Niin paljon puhu. Tuosta jyrkkä kurvi. Minusta hankaluus on siinä, että miten näihin pelloille pääsee. Miksikään näitä täytyy tehdä niin vaikeiksi näitä pelloille pääsee, kun oikeassa elämässä on paljon helpompaa. Jos ei ole, niin sitten tehdään semmoisia. Tääkin täytyy olla viimeisessä mutkassa, vaikka voisi tien vierestä mennä. Oikeassa elämässä varmaan pellolla tehtäisiin tuohon tien viereen se liittymä. Eikä tää viimeisen mutkan kautta kierrettäisi. Katsotaan mihin mä pääsin tää takas. Minä kokeillaan tosta, mä aina yritän päästä sinne ajamalla sinne. Suoraan sinne. Mä oon sinne tässä peräskin voinut vetää, mutta mä jaksan. Mä nyt sinne. Mä päätin. Näinpä. Joku asuu tää korvissa. Täällä liukkuu pahasti, minä menen ujaa tää koko. Mä en tiedä oikein. Meneekö postilla joku läpi?
aika vaikea ajattaa, vaikka muuta painaa. Toimii jyrkkä toista kohdi. Tuosta kohdi on jyrkkä. Jyrkkä on. Oja. Älä vaan saa, että siinä on puu justi edes. Ei se siihen voi törmää, sen koivuu. Ei saa törmää, ihme. Aaaa, kun mä putun ojaa. Et puto sinne ojaa. Ai itse, kun pääsit tuonne. Ei putonne. Ei päässyt sinne. En tiedä mistä pitäisi mennä, kun ei päässyt sinne. Niin jyrkkä toi reuna, tänne juurui. Mihin mä joudun? Tää on joku liittymä. Nyt siellä on nyt jo. Vittu se jäi sinne. Kattokaa. Liuuttiin tänne palalle. En tiedä mistä olen mukaan. Tänne joudun. Mitä tää pääsee pois, älkää kysy kun mä otin. Mä oon ihan ihmettänyt. Mä saan heinäpelloa. Mitä tossa pääsee yli? Mäki, että pääsisikö hää? Tää on kyllä niin jyrkkä tästä. Olisiko tästä tämmönen? Tässähän on tämmönen tonne. Mitä tossa on oja? Okei. Kokeillaan. Ooo. Ihan tohon reunaan mennä. Tästä mennään alas. Riskaa pidetään vähän on, mutta... Kattokaa, päästiin tänne puolelle. Saa vehnäpelto. No niin. Vihinä pelloon. Mä en tiedä miten me päästään pois täältä.
se on Senajan murhe. Senajan murhe sitten. Se on tota noin, niin... Oho, 31 minuuttia mennyt. Ainakin päästi eteenpäin. Vähän vaikea ajan näin leveä. Kapeammalla, että onko mennyt tätä reittiä. Oh, mä sain sen jo. En tiedä, miten päästään pois täältä. Se on kai Senaja. Se on Senajan murhe. Sama reittiä takaisin, mistä mentiin. Paitsi, että sen se voi vetää. Ehkä paremmin vetäisi, jos ottaisi pöydän pois ja menisi pöytä. Pöydä laittaisi perään ja vetäisi tuosta yli. Mutta pääasia, että päästiin tänne. Eikä jääty kiinni. Aika ihme. Noin. Noin se on. Pitäisköhän ottaa taas salmiakkia niin tekemiä. On semmonen salmiakki. Nam. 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 Todella kolmas kalaa salmiakka. Oho. Jaksaa tehdä näitä videoa. Eikä nukaja. Kesken kaire. Ai. Kyllä minä joku. Nyt mä takasin päite, kun tota... Tää täyttyy tää säilyä. Tuota muuten hakemaan kaikki. Tää tyhjentämässä niin kaukana. Mun täytyy tuota vehnäperäkärry hakea. Aika iso pelto. Tehdään tämmöisiä siltarumpuja itse tämmöisiä. Jaha. No, sitten täytyisi löytää sitten se vehnäkärry. No, mun kotona toinen kyllä. Traktori. No, kolmas traktori vielä tuo. Okei, mä laitan tän kylväkoneen sitä tuohon. Jaa, on traktoria enemmänkin. Onko toi vehnäperäkin? Vai joku sekin on täynnä jo. Nyt kuorma siihen mahtuu. Millä viti lähtee? Okei, vielä jostain viiä myyntiin. Onks se siellä kaupaa päin? Mä tiedän, onks se liian muuta. Eikö se varmaan siellä kaupaa? Tuolla on hake, onks toi hake myyty?
Täytyy vaan kattoo kartas. En mä tiedä, missä se on. Katsotaan vähän kaikkea. Opto agro. Soke perunaakin saa myydä. Okei, muhulle. Missä se on kartan mukaan? Op argo, tuolla jossain. En tiedä. Mä en näytä vaikka tuo tietä pitkin, kun se pitäisi niinku... Se viljan myynti jossain tää päivää. Onko se toi tos? Tuo rakennus vaan viljan myynti. Oikea suunta sitten oli tänne päin lähellä. Tuommoinen erikoinen rakennus vai? Okei. Se vaan mulla arkuttaa. Se on se opt-arko. Siihen se video vastaanottopaikka on. Okei, täällä. Viljan vastaanotto, se lukee. Tuolla talon takana. Tietähän se. Mitäs mitä ujaa? Ei. Peruutetaan noin päin. Noin. Noin. Mikä se viljan uinti, mistähän se... Jos on takana vaikka. Mennään sinne. Pääseekö täältä sinne? Toinen se oras. Aika kaukana se paikka, miks sinä viljeto. Tässä onko silta? Ai. Oi. Miten mä pääsen tonne? Koska mä ojan yli. Tää on riski. Mennään tästä. Oi, kun mä pääsin siitä yli. Pääseekö tästä suoraan? Menee se, kato. Aika hyvin. Aika hyvin meni. Se jäi se yksi vilja sinne, joku jäi kynsin. Viivoi.
Nyt menee vähän vinoon. Ai se nyt sinne menee. Meni vähän vinoon. Ihan mennyt sulle kuukaan. Niinhän se aina meni. Lähetään puimaan tänne päin. Joo. 41 minuuttia. Saanko mä tän pellon puitua tunnissa? On iso pelko. 20 minuutissa siis. Voi mulla on jossain vielä piviaa. Mutta jossain vielä viviaa. En tiedä. Noin pelko, mä olisin noin puita. Olisin noinkin vielä viviaa. Kyllä näkin taitaa vielä viviaa olla. Mitä ne varmaan talon kautta. Noikin pelot on vielä kuilla. Joo. Se onkin jo varmasti vehnää. Kyllä. Se on tommoset pelot. Kyllä, tässä pelto on piisaa. Joo. Joo. Näin no, semmoista se on niin. 43 minuuttia. Kello 16. Mä olen edelleen niin kuin sitä, saanko mä tätä aikataulua kiittää jäkkiä. Paljonko tässä huomiseen mennessä. No ja mun huomenna tarvitse tehdä kuten raptisten videoja ennen muutettua vuoria. Siinähän se taas olisi. Mitäkös se oli? Tää on uhra. Tää on vielä. Okei. Tää on vehnä ja toi on uhra. Oi oi. Tosta jyrkkä kurvi. Pakitetaan tonne. Noin. Sillä aikaa kun se tyhjentää sitä, mä voisin vielä tän peräkäynnin tästä. Vähän seuraavaan paikkaan. Se on tyhjentynyt. Mä vien nyt tonne tielle asti tän, koska mä olen tää. Tää menee samaa, kun on tää
keskeinen, että rajaamista. Pistää tuonne tien laitaa. Tänne. Joo, mä oon tuon pistää. Hyviä myyntipaikkaan tää päivän. Joo. Näin, no, se on melkein parempi kuin jotain siis. Tänne päin. Tuolla on se myymälä. Tuo näkyykin viian myyntipaikka jo. Okei. No niin, mä ajan tämmöstä pois edestä. Mitäs tupsuja tänne jää? En suomen. Miten noi tupsut tuolla on? Tuossa sopii joku tupsu. Tuolla on joku tupsu jäänne. Tuolla joku tupsu ja tuolla joku tupsu. Noin. Tästä lähtee. Aika paljon tätä aluetta on. Tämä taitaa jäädä 17 aikuisella. No niin, mitä 10 minuutissa ehditään, mutta tää jää keski. Mä en usko, että on saanut valmiiksi. Koska täällä on iso pelto. Aika iso pelto vielä. Peltolla kakkonen tää ja... Sitten tulee vielä kuusella kakkonen näistä. Tän viikon varmaan sinulla on, että 15 goldin peleistä. Oho. Kaikki 15G tältä viikolta tehty. Ensi viikolla taas uutta. Jörholmi jatkaa joka viikko, mutta muuten se aina vaihtuu. Ei tule vähän aikaa näitä aikaa. Oliko se kerran kahdes kuukaudessa? Syy vaihtelua vähän. Seuraa. Ja siis nyt tonne asti sinne 4000. Tänne kun tulee, niin ettei tarvi traktori kiertää koko kehä ympäri. Olisi mahdollisuus sitä päästä. Puolessa edes vasta, että... Sillä, että jos noita puita alkaa tässä kattelee, mitä noilla puilla tekee, kaataa noita puita ja myy tuonne tuollahan sahahan tuolla on kyllä. Sahalaitos, mutta voi puuta myy. Tässä se on saha. Siinä menee aikaa taas. Joo, ei tästä päällä mitään kiedessä. On 50 minuuttia nyt mennyt, että... Ei toi aika tyhjentäis konekin. Noniin,
Taas on täynnä. Taas on täynnä kone. Näin paljon speltoolia ei näin. Jaa. Joo, mä täällä lopetella tän kohta, että mä saan ton koneen tästä tyhjästä. Ei niin paljon mahdollista, mutta on nyt siellä pari kertaa olla. Ja kun tää täyttyy tääkin, niin sit täytyy tääkin lähteä myymään pois ja millään ei tota hiljaa ehdittää tästä ne aikaa niin paljon. Tässä on tää pelto ja sitten vielä toi takana oleva vihnepelto on vielä tuo. Täällä on siinä aika paljon puimista ja seuraava kerralla. Ja tässä tietysti puihan on tietysti puira vieläkin, mutta että 61 tunti 17.01 meinasin, että tietysti voisin puida sitä vielä. Tähän mahtuu vielä vähän. Tähän mahtuu 2500 litraa. Sen verran vois puida, että saa ton täyteen. 2500 litraa. Sitten tietysti säiliöön mahtuu 4,6. Joo, onhan siinä aika paljon. Seitsemän minuuttia kuitenkin maksimis. Sitten kun 17.01, niin sitten mä lopetan tänne. Tämän videon kuvaamassa nyt on 7 minuuttia aikaa vielä niin. Viimeistään opetan. Tunti tulee. Mä vitsin tunti 20 tehdä, kun se on vaan niin vaikea ladata, kun tänään on niin hitaat yhteydet. Nytkin menee 1,5 tuntia yhden videon lataamiseen. Tunnin tekee 1,5 tuntia saa lataa sen. Plus sitten käsittelee joka 1,5 tuntia, niin se on 2 tuntia. Joo, kaksi kertaa kauemmin menet lähettää se netti kuvaan. Mä kämpeen 4 videoita teinkin. Sen takia. MP4-sina tein näitä videoita. Mahdu ihan kokonaan tuonne. Miten se on se raktori tuonne, kun se jäi? Sitten varmaan jättää tää. Tää suikaa, että tuot tekee myöhemmin tässä kyllä. Hän ei mahdu. Joo, 3500 nyt ja. Ja. Tämä nyt olisi tietysti muuten 5 minuuttia aikaa. Kohta on taas täynnä.
Se on taas täynnä. Mennään vähän tonne maasta mahtuukaan. Joo, taas kun tässä aikamme kuluks. Kohta saadaan noin täyteen ja... En tiedä sitä. Jaha. Siihen mahtuis vielä tota... Kaksi ja puoli tuhatta litraa on tässä maailma. Kuiraa ennen mitä. Kolme minuuttia aikaa. Sitten mä puntan valmiin. Kaikessa huolimatta sittenhän olis pelto tehty. Katsotaan nyt paljon tässä jää sitten, että varmaan vähän yli mennään jossain. Kauhean vähän jää niin. Peräkarjyykö ei mitään mahdollinen. Jos puimman jo säilyy mahtoon sitten. Mulla ei tullut muuta vaihtoa, että oppo ei ole tyhjä peräkarjyykö. Tuhat 200 litraa mahtoon. Tuhat litraa. Oi. Pääseekö tänne? Ei tässä pääse mistään varmaan. Vielä kun tässä saisi. Toivottavasti tää... Toivottavasti tää mahtuu tähän säiliöön. Nyt tiedä ku... 800 litraa mahtuu. Hyvät mahdollisuudet, taitaa jotain mahtua tehdä. Nyt se on valmis. Aikakin olisi valmis. Tuohon. No ei sinne päin. Noin. Nyt voi lähteä. Katsotaan päästäänkö pois täällä. Tästä mentävä, jos mennään mennä. Mitä tulikin? Meneehän tää, menee, vetää.
Mitä, mistä mä tulin? Tätä, että mä en päätä. Tällä vaan saattaa, että toi kone on justiin edes. Tästä mä tulin. En mä tiedä, tulinko mä tästä. Nyt mä menen. Oi juhu, se meni. Pomppasi vaan. Ai tuolla olisi ollut reunus. Onko se nojan takana? Ai. Onpa pitkä matka kotiin. Hyvä. Ei mennä. Pääseekö sä tästä? Pääseekö tää tästä? Ei. Joku lauta vaikee. Meneekö? Menen nyt. Mikä paikka. Sen verran. Tuossa on kynnetty pelto. Mikä paikka tää puimurilla on matka. Joku telapuimuri vois mennä paremmin. Hyvä. Täytyy hakea ne viljat vähän myöhemmin. Peläkää tänne. Tyhjentää tää säiliö tää. Mä hain tuonne bensa-aseman pihaa tänne koneen. Saa olla siellä. Varastoidaan se sinne vähäksi aikaa. Muutakaan paikkaa täällä päivänä. Kotiin muuttamat. Mennään kivi joku. Tässähän se kallio on. Tässähän näin koneen muutenkin näkyy olla. No voi tää. Peräkärry on tää jo. Toinen peräkärry. Vetää. Joo. Hyvinhän tää veti. Niskyllä täs viistuttaa. Tää riskeä peliä. Tästä on mennä yli, mutta vetihän se sen tiedä. No niin, nyt ne saa syy. Nyt mä oon aika lopetella. Jatketaan seuraava kerran sitten. Aika ei riitä enää. Tunti 4 meni jo. Noi. Mennään tuonne pellon puolelle. Siinä. Joo, käy siis. Varmiin sitten 15 koodista peltolla 2, video numero 909. Ja nyt sitten on aika lopettaa tää video tähän. Jatketaan kohta 6:2. Kiitos seurasta ja näkemiin.